Halo? Tuulintori apteekki. Terveyskeskuksesta soitellaan. Me ollaan laittamassa sua nyt tähän odotuslistalle kolonoskopiaa varten. Me tutkitaan kaikki potilaat, jotka kuuluu riskiryhmään. Te varmaan puhuitte tästä lääkärinne kanssa. No en ole siitä puhunut mitään. Muuta kuin vaan jotain aikaa sain. Okei. Älä huoli, mä selitän. Kolonoskopiahan on siis ennaltaehkäisevä toimenpide. Se on vaan nopea testi. Ootko käynyt ennen kolonoskopiassa? Siis minkälainen on kolonoskopia? No siinä tapauksessa on kyllä parempi, että keskustelette sitä lisää lääkärin kanssa sit seuraavalla tapaamisella. Hän kertoo sitä tarkemmin, mutta siis ei mulla mitään tiedätte, lääkäriä. minkälainen testi se on. Siis Tarkastus itsessään on hyvin yksinkertainen. Se kestää noin 10-15 minuuttia. Ja peräsuolenne työnnetään pieni kamera. Ja kun se vedetään ulos, Siis te kuulette pienen äänen, hieman tämän kaltaisen. Joko nyt ymmärrätte? Joo, kyllä. Mutta siis siis soititko sä nyt oikeaan numeroon? Eli haluatteko varata ajan? Hetkö? No siis... Oikein hyvä juttu, me odotetaan sun täällä. Kiitos paljon. Kuulemiin. No, kuulemiin.